teidän korkeutenne. Saanko esitellä neiti Kiira? Tämä on siistiä. Eli sinä olet prinsessa. Mahtavaa. Sinä olet Kiira. Minä olen ehkä kaikkein isoin fanisi koko maailmassa. Kiitti. Näytänkö paikkoja? Toki, mutta eikö sinun pitäisi emännöidä tai jotain? Ai niin. Hei, katsokaa! Kaviaaribuffetti on vihdoinkin avoinna. Hei! Olen prinssi Lia... Tule, käydään huoneessani. Tadaa! Vuu! Wow. Enemmän minua kuin kotonani. Mhm. Kitaroitasi, levyjäsi, muotimallistosi. Tämä on ekasta musavideostani. Se on yhä minun suosikkini. Tässä on! Nähdä kaikki saa! Nyt voin todistaa, etten mä pelkää. Viimeinkin, viimeis katoaa, loista mä näin kun saan. Ei hullummin prinsessalta. Hei, voisit esittää jotain kanssani. Lehdistö sekoaisi. Kiitos, mutta en ole esiintyjä. Jäätyisin yleisön edessä varmasti, mutta sinä viihdyt lavalla. Toki, se on unelmani, mutta en tiedä. Ennen kyse oli musiikista. Nyt on kaikkea. Mutta Kiira, olet tähti. Ja sinä prinsessa. Sellaisesta minä taas haaveilin pienenä tyttönä. Pukeutuisin leninkiin ja tiaraan. Kokeile näitä. Riff, haukutaan hiljempaa. Anteeksi, pikkumuruni kulkee aina mukana. Riff, istu. Voi miten söpö. Katso Vanessa, sait uuden kaverin. Olet kuulemma esiintynyt 6-vuotiaasta asti. Sen ikäisenä minun tärkein työni oli...